Sinä turpa paska tulee. Mitä? Muumi raiskaa raukeana auringonpaisteessa. Kultaseni, maistuisiko kuppi kahvia? Kilju. No voi hyvänen aika. Hyvänen aika. Hyvä tavaton. Ai. Ai. Vittu. Hei, äiti, mikä nyt on vialla? Isäsi kaipaa seikkailua, eikä hänelle ikinä tapahdu mitään. Kaipaako muumipappa jotain tosi jännittävää? Kyllä, niin minä luulen. Ehkä minä pystyn järjestämään jotain jännittävää. Minulle tulee hyvä olo. Kara. Herätys, muumipeiko, herää! Muumimamma, muumipappa, muumipeikko, muumimamma, muumipappa, muumipeikko. दुनिया यारा रंग बरंगी ना है पैड़ी ना है चंगी दुनिया यारा रंग बरंगी ना है पैड़ी ना है चंगी दुनिया यारा रंग बरंगी ना है पैड़ी ना है चंगी दुनिया यारा रंग बरंगी ना है Hirvi! Teillä on käynyt hirvi! Tulkaa äkkiä ennen kuin teidät syödään elävältä! Sekin on tietysti mahdollista, että hirvi on edelleen täällä. Kat, sanoisi äitini. Äiti! Hirvi hyökkää ensi yönä kimppuumme. Oi, olen iloinen. Niin nyt. Tämä on makeaa vettä. Isä, lisäänkö siihen paskaa? Mainio ehdotus. Ihahaa. Oho, he ovat panneet ruokaa syötiksi. Tämä herkut minä otan. Oh, mitä täällä oikein on möyritty? Ups. Oi vittu. Hirvi on täällä. Ei. Oh, köydestä piti vetää. Lopeta! Hälytys! enemy down okay sir let's go Minä se vain olen! Oh, missä hirvi on? Minä täällä vain olen. Hyi vittu, kato nyt mikä saatanan nekeri, hyi helvetti. Varokaa, se on vaarallinen. Muumipappa. Kuulkaa, en minä ole hirvi. Perkele. Valetta. Muumipappa. Sinun jaloillasi ei tehdä niin suuria jälkiä. Älkää viitsikö. Perässä reikä. Oh. Nuuska muikkunen. Haisuli. Isä, minne menet? Minä karkaan seikkailemaan. Ei. Kiitos vain tarjouksesta, nuuskamuikkunen, mutta keittiössä häärää jo 2 innokasta kokkia. Hauskaa, kun saa kokeilla omasta päästään. On. Tervetuloa tänne meidän kokkiohjelmaan! Tänään me teemme kufkukeittoa!
maitoa. Joo, tarvitsemme ainakin purki suolakurkkuja, purki rasvaa. No lisää rasvaa. What the fuck?